Hei, olen Minna Peltola. Seuraavassa diasarjassa käyn läpi lyhyesti omasta mielestäni tärkeitä kohtia Alan Cooperin teoksen luvuista 1, 19 ja 17. Hyvän suunnittelun periaatteessa lähdetään tavoitekeskeisestä ja käyttäjäkeskeisestä suunnittelusta. Eli tässä ymmärretään käyttäjien tavoitteet ja tarpeet. Käytetään muun muassa iteratiivista prosessia, johon kuuluu tutkimus, mallinnus, vaatimusten ja kehyksen määrittely sekä viimeistely. Tämä on jatkuva sykli, jossa prototyyppejä testataan ja parannetaan palautteiden perusteella. Yksi suunnittelijan tärkeimmistä tavoitteista tulee olla, että esitettävä malli vastaa mahdollisimman tarkasti käyttäjän mielenmallia. Siksi onkin tärkeää, että suunnittelijat ymmärtävät, mitä käyttäjät tarvitsevat, miten ja mihin he käyttävät sovellusta. Miksi suunnittelu epäonnistuu? Tähän voi olla syynä muun muassa väärin kohdistetut prioriteetit, jolloin käyttäjät keskittyvät teknisiin haasteisiin ja aikatauluihin, ja markkinoijat taas painottavat kilpailijoiden ominaisuuksia, kopiointia ja myyntistrategioita. 2. Käyttäjien tarpeiden tuntemusta ei ole tarpeeksi. Pelkkä markkinatutkimus tai segmentointi ei riitä kertomaan, miten käyttäjät oikeasti käyttävät tuotetta. 3. Ristiriidat tiimien välillä. Suunnittelijoilla ja kehittäjillä voi olla erilaiset tavoitteet ja näkemykset siitä, mikä tekee tuotteesta onnistuneen. 4. Puutteellinen prosessi, eli aloitetaan suunnittelu vasta sen koodaamisen jälkeen, tai suunnittelu on vain kosmeettinen korjaus, eikä sillä ratkaista käytettävyysongelmia. Mobiililaitteiden sovellusten suunnittelussa on tiettyjä erikoispiirteitä. Sovellusten tulee olla responsiivisia laitteen orientaatioon verrattuna. Useimmat käyttäjät käyttävät sovelluksia pystyasennossa. Tietyt sovellukset, kuten videot ja kuvat, hyötyvät vaakasuuntaisesta näytöstä. Toimintopaneelien ja työkalupalkkien sijoittelu kannattaa huomioida käytettävyyden varmistamiseksi. Sisällön ja toimintojen tiheys näytöllä tulisi olla kohtuullinen. Näytöt ovat pieniä, joten kannattaa priorisoida vain oleelliset asiat. Kaikki käyttöliittymäelementit tulee mitoittaa riittävän suuriksi, jotta niitä on helppo käyttää sormella ilman virhepainalluksia. Helppokäyttöisyys ja esteettömyys tulisi myös huomioida. Mobiililaitteiden näyttöjen koko ja muoto vaikuttavat tuotteiden suunnitteluun ja käyttöön. Visuaalisen suunnittelun periaatteita. Suunnittelun tavoite on selkeä viestintä. Käyttöliittymän visuaalisuuden tulee tukea käyttäjän tavoitteita sekä tuotteen brändiä. Käytetään erilaisia muotoja sekä kontrasteja korostamassa tärkeitä tietoja. Ryhmitellään ja tarkastetaan, että toiminnallisesti liittyvät elementit ovat lähekkäin tai visuaalisilla ominaisuuksilla selkeästi huomattavia. Typografian tulee olla selkeä ja luettava, kontrasti tekstin ja taustan välillä selkeä. Johdonmukaisuus. Kun suunnittelussa ollaan johdonmukaisia, käyttäjien on helpompi navigoida ja oppia käyttöliittymän käyttö, jossa elementit näyttäytyvät ja käyttäytyvät samankaltaisesti. Kannattaa hyödyntää vakiintuneita suunnittelumalleja. Standardeja voidaan rikkoa, mutta vain perustellusti, esim. Jos saadaan merkittävästi parempi käytettävyys. Tämä oli lyhyesti koottu teoksesta. Kiitos videon katsomisesta.